keravalaisten ylivoiman viisikko kiekko viivan parkkulaiselle. Parkkulainen yritetään sinne aivan heti pääsen laukomaan laukoon, lopulta kiekko pomppii ja se pomppii lopulta sinne maaliin. Näin siinä käy, kuten ounasteltiin, eli HCK menee ensimmäisessä ylivoimassaan 0-1 johtoon. Ja maskia maalia jos tala, ja jos se kiekko suoraan menee, niin nyt se osuu sinä. Taitaa osua Kim Nabin mailla ja poppaa sieltä sireniä olkapään ylittäjä. Laitin ei näkyä tuossa tilanteessa yhtään mitään. Oli kyllä kietämättä onnen kantamoinen, mutta mikäpä siinä kaikki lasketaan. Ja Laitinen kaukana maalilta ja kiekkoa sitten yrittää pelata Salmi, mutta ei tuossa tilanteessa nyt onnistu. Ja yksi Hulkko on menettänyt mailansakin. Se on Liivatainen ja kiekko toisen kerran Sportin verkossa 0-2 johtoon. Täytyy sanoa, että oli kyllä muuten loistava laukaus. Se tuli tuolta puolustajan väärältä puolelta, eli niin sanotusti kaveri menee toinen puolelle. Sieltä ihan jaloista ampui ihan tuonne etuyläkulmaan ja siinä Laitinen jäi liikkuvan maskin taakse. Ja ehkä näkee, että veto lähtee, mutta tarkka veto aivan tuonne yläkulmaan tolpan juureessa. Ja yhtään kunnon syöttöketjua siellä ei olla vielä saatu aikaiseksi. Tai muutama kivan näköinen syöttö, kun jälleen kiekko verkon perillä. Karmaiseva menetys maalin takana ja Hyttinen tällään 0-3. Sen aikaa sieltä pitäisi varmaan Taiston heittää muutama maila jäälle ja herätellä joukkuetta, että kyllä niin tulee tämmöisiä lapsuksia Sportille, että todella helposti tullut näitä maaleja. Jäähyt tullut todella yksinkertaisella tavalla, kaksi kertaa kiekko katsomoa, toisesta tuli maali. Vastassa Toni Jalo, joka on kyllä ollut tällä kaudella varsin hyvä tuossa aloitushommissa. Lähes 55% Jalon prosentit tuossa voittamisessa, eli voittoprosentti. Ja ne ollaan 4 lukemat taululla. Tyylikkään vedon Toni Leinonen kiertää laukkoon ja kiekko pesässä. Hän pääsi ihan vapaasti sieltä maalin takaa kiertämään. Kukaan ei ollut missään vaiheessa hänen ihollaan kiinni. Ja ei kukaan oikein tiennyt, kenen vastuulla se hänet hoitaa. Hän pääsi kiertämään sieltä ja käytti vielä omaa pelaajaa ja Sportin pelaajaa siellä screenillä. Saa viivalla sitä kiinni, niin se menee aina päätyyn asti. Tai pahimmassa tapauksessa menee suoraan vastustaan lapaan ja hän pääsee niin täyttä vauhtia. Sitten kaveri tekee ilmaveivi. Voi herranen aika, mikä sieltä tulee. Mikä maali, katsokaa hyvät ystävät. Mika Mörsky ja aivan upea maali. Se on ihan tyylipuhdas. Samanlainen, minkä Granlundin teki. Ei kyllä silloin Sportissa pelatessaan Mörsky tällaisia otteita nähnyt, mutta ei hän selkeästi tuolla sitä yrittänyt. Ja ei, yritti pientä vippiä tuohon keskialueelle, mutta oi mikä veto! Ja Piispanen tuo lohtua tähän lauantai-iltaan. Se tulee erittäin tärkeään paikkaan. Aloitusvoitto, Laine voittaa aloituksen, jonka jälkeen Piispanen pyönnöstä tilasta täräyttää ohi Rissa Nurbergin ja näin lukevat 1-5. Ja erittäin hyvän aika tosiaan, niin nopeasti erälaan kuin periaatteessa, kun vaan loogisesti pystyy miettimään ja yhä se meni, mutta eipä saanut kyllä hyökkäystä aikaa siinä Pekkalla. Sitten tulee vasemmalta Mörsky, katselee siinä, mistä löytyy Pekka Lapa, sieltä löytyy ja Pekkala löytää aukon Ulberin hanskan alta ja sieltä kiekko sujohtaa ihanasti verkon perille ja lukemat 2-5. Etukulma oli aivan auki siinä Ulberilla, sieltä olisi voinut ajaa vaikka bussin sisään ja vielä erittäin hyvää maskia tekee Jalo siellä. Siellä oli tosiaan aivan hirvittävä kokoinen aukko etukulmassa, oli ihan täysin Ulberin sijoittumisvirhe tämä maali. Tekijänä Jalo, Virkkunen. Ja Pekkala laukoo suoraan syötöstä ja laukoo vielä toisen kerran. Kiekko jää pyörimään sinne maaliin eteen ja Pekkala laukoo kiekon maaliin ja näin lukemat 3-5. Kolme kertaa pääsee Pekkala laukomaan ja joka kerta purkukiekko suoraan kaverilla. Ei voi olla HCK kannalta näin huonoa tuuria. Ja vielä Pekkalalle, joka on joukkueen ylivoimaisesti paras laukoja. Jos olisi mennyt jollekin muulle, niin ehkä ei olisi maalia tullut, mutta Pekkala, siellä on jo. Pekkala toinen maali tähän. Laineen pyykin, kiekon päätä laittaa uudestaan sitten kiekko eteenpäin. Liimatainen, pystyykö Liimatainen nyt laukomaan? Minuutti vielä ylivoima jälleen. Laine laukaa! Ai! 4-5! Hengitä Toni välillä. Siinä meni 2 minuuttia, että et sanonut mitään muuta kuin puhetta, vaan henki ei kulkenut ollenkaan, mutta aivan uskomaton nousu Sportilta ylivoimalla. Ja Antti Uitto maali, josta on varmaan 10 kertaa vedetty nenälle ja siellä jaksaa painia. Ja maskin takaa tulee aivan loistava veto. Ai. 4-5 lukemat taululla. 6:26 erää jäljellä.